Ibe. Imppu. Pretty white. Ehkä 5 senttiä. Päiväkoti. Pokemon kortteja. Pressi. Öl. Siitä, että mä oon ollut paras mahdollinen versio itsestäni. Kannan nuudeli. Selältä tai sikiä. Sale lasten ohjelmat. Mä oon vaan tällään. Mä en sano midi. Olet pettymys. Matkustanut julkisille ilman lippua. Mä pöllisin Donald Trumpin peruukin. HSL. Queen Bohemian Rhapsody. Jätskiautot jälleen liikkeellä. Paljon uutuuksia. Spurtti dösää. Avaimet hukkuu omiin taskuihin. Et nukuin pommiin koeviikolla, vaikka oikeasti nukuin tahalteen, kun en ollut lukenut kokeeseen. Varmaan pikku broidi. Ettei tarvit pelkää yhtään olla oma itsensä. Totuus. Mä olin kolmosluokalla ja sit mä esitin pääosaa sellaisessa kevätjuhlanäytelmässä. Sit mä unohdin ne replat ja mä friisasin tällaiseen asentoon. Ja sit mä aloin itkeä ja lähdin juoksemaan sit lavalla. Traumat.